Mie olen Nemoin asiantuntijalääkäri Antti Hupli. Mie olen huomannut, että perinteinen terapia ja lääkitys eivät aina riitä auttamaan mielenterveysongelmista tai monista muista terveysongelmista kärsiviä. Mie koen, että joskus meidän on katsottava diagnoosin ja oireiden hoidon ulkopuolelle, ja meidän on käytettävä kokonaisvaltaisempaa lähestymistapaa. Mindfulness, jooga, hengitystyö, ravitsemus ja luonto sekä tietenkin neurofeedback on kaikki näyttöön perustuvia työkaluja, jotka auttavat säätelemään hermoston vireystilaa, koska ihminen on aina kokonaisuus, osiensa summa, ja koska jokaisella ihmisellä on ydintarpeita. Jos ydintarpeiden huomioiminen on vajaata, voit täyttää vajeen asioilla ja valinnoilla, jotka vievät sinua kohti huonovointisuutta. Kun tunnistat ja huomioit elämäsi ydintarpeet, voit hyvin. Tekemäni hyvän elämän kulmakivet Lootuskukka kuvaa näitä ihmisen ydintarpeita. Mie uskon näin.